Mä olen erittäin huolissani siitä, että Euroopassa on erilaisia entisiä hallitusten päämiehiä, jotka lobbaavat esimerkiksi Venäjän kaasuteollisuuden asiaa ja näin ollen Kremlin asiaa. Musta se on pelottavaa, se lisää Euroopan energiariippuvuutta Venäjästä ja näin ollen lisää Venäjän poliittista vaikutusvaltaa Euroopassa. Henna Virkkunen. Tämä alkaa menee kyllä nyt aivan mahdottomille uudelle tämä keskustelu. Täällä heitetään ihan mitä tahansa. Vaihdetaan puheenaihetta. No ei, kun puhutaan vaihteeksi asiaa. Siis kaasuputkihanke on täysin laillinen hanke. Mutta jos nyt ajatellaan sitä, että mitä Kreml haluaa ja mitä Putin haluaa, niin hän haluaa poliittista vipuvartta Euroopassa, ja sitä voi hankkia myös kaupallisin keinoin. Ei laillista liiketoimintaa, joka on Euroopan tulevaisuudelle välttämätöntä, eli energian saantia, voidaan rinnastaa tällaiseen korruptioon. Että antakaa te minulle rahaa, niin minä annan teille valtion rakennusurakoita vastineeksi. God have mercy upon us.